Heinilalla viimeinen ohjelma tänään. Aloitettiin perjantaina rockilla, lopetetaan nyt Tähtien sodalla. Luvassa on huikeet setti lavalla, ei kyllä johtuen Musta Villästä, kuten tuotte kohta näkemään. Tuo ylläreet, sen lisäksi meillä on paljon ilmaista tavaraa, jossa se kelpaa kaikille. Kyllä, eli joten kun ohjelma loppuu. Joten päätetään suunnata tänne lavalle päin, niin menomaisesti kun tätä esitys on loppu, niin sitten tulee tavaraa. Sitten jaetaan herkkuja, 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 mutta lähdetäänpä sitten Tähtien sotaan. Eli ruudulla näkyy Star Wars Battlefront, ilmestyy marraskuussa. Jatkoa klassiselle Battlefront-sarjalle, uudet tekijät, taustalla Battlefield-pelimoottori. Ja ideana on, että nyt lähdetään sinne aitoon Tähtien sotaan, ei mihinkään Jar Jar Binks-pelleilyyn. Täällä ei ole mitään Anakineja pyörimässä podracingiin, ei. Nyt on originaalitrilogia, sitä hyvää settiä. Näyttää aidolta, kuulostaa aidolta. Ja tämä peli pyörii nyt, jos haluat tietää, että otetaan aitoa kuvaa, pyörii PlayStationilla. Saatavilla yksin pelinä, jaetun ruudun monipelinä, mikä on todella hienoa nykyaikana, ja myös nettimonipelinä. Niin, tai siis varsinaisesti yksin pelitilaajia. Ei, no voi sitäkin pelata yksin pelinä. Näin mainitsi demoa esitellyt Ukko aikoinaan tuossa perjantaina. Mutta mitä meillä on tässä saatavilla? Niin, se on kampanjatilaajia. Kampanjatila ei ole, mutta näitä tehtäviä voi pelata myös yksinään. Eli ei ole sellaista yhtä suurta tarinaa, vaan koetaan erilaisia taisteluja Tähtien sodan tutuissa maisemissa Tatooinella, Hothilla, Endorilla ja Sullustilla, joka on uusi vulkaaninen planeetta. Ja kuten tässä ruudulla näkyy, meillä on valikoima aitoja aseita, eli siellä on muun muassa E11 Stormtrooperien tarkkaakin tarkempi läjäytin kivääri. Suosittelen, että jompikumpi teistä ottaa sen käyttöön, jotta nähdään toiminnassa tämä klassinen Tähtien sota-ase kaikkien iskusotilaiden suosiossa. Sitten siellä on muun muassa Hothin taistelussa nähty kivääri, Imperiumin upseerien pistooleja, näin mä olin valittavana. Mut eiköhän ne klassikko aseet. Sitten tässä pelissä valitaan myös tämmösiä erikoisvarusteita, eli ionitorpedot edustaa tämmösiä klassisia sinkoja. Sitten on suojakenttä, joka auttaa tiukassa tilanteessa. Ja jump back, eli rakettireppu, jolla voi siirtyä todella nopeasti paikasta toiseen. Ja se on tässä pelissä elinarvoisen tärkeää, koska jos jää yhteen kohtaan hynyttämään, niin Imperium iskee aika äkkiä päälle. Taikapinnallisliitto riippuen siitä, kummalla puolella pelataan. Tässä voi pelata hyvien ja pahojen riveissä, erityisesti siis nettipeleissä. Kaikki, jotka kohtaavat, ovat siis pelaajia ja voivat jakautua molemmille puolille. Eli sitten vaan starttiin kehiin, niin päästään näkemään, mitä peli näyttää. Mainitsen vielä tästä näistä loadouteista, missä valitaan erikoiskykyä tosi korttien kautta. Näinhän pääsee tietenkin valmista pelistä rakentamaan itse. Tässä demossa on valmiiksi tälle 2 settiä, samoin näitä aseita on tietysti enemmän. Kyllä. Eli tämä pelidemo ei kuvasta täysin sitä, minkälainen tämä peli tulee olemaan oikeasti, vaan tämä on erityisesti tätä tapahtumaa varten tehty demo, vähän helpotettu, vaikeustaso on pikkasen laskettu. Sitten tässä usko. No, parempi usko. Eli nyt toiminta alkaa. Ystävänne tässä Ville ja Huttunen ovat tipahtaneet Tatooinelle sinne jonnekin Obi-Wan Kenobin talon lähelle epäilemättä päätellen noista kallioista. Taivaalla tykitellään. Ja nyt teidän pitäisi pysyä hengissä 6 vihollisaaltoa, kun alkaa iskusotilaita tulemaan näistä sukkuloista ulos. Ja kuvakulma voi olla joko first person, eli pelihahmon silmistä kuvattu, tai third person, jolloin näkyy ympärille. Ja tehtävän antaa itse amiraali Akbar, Kapinaliiton legendaarinen generaali. Muistatte kai kaikki sanat, it's a trap, nähtiin Jedin palussa. Eli yrittäkää pysyä hengissä 6 aaltoa, ja oikeassa pelissä olisi 15 aaltoa, jotka vaikeutuu jatkuvasti. Eli tää on nyt tämmönen nössöversio, yrittäkää silti selviytyä. Ja ruudulla näkyy muun muassa semmosia tietoja, vasemmalla laidan minimappi kertoo missä vihollisia. Ylhäällä näkyy paljonko vihollisia on aallossa jäljellä, mutta tuolla näkyy montako aaltoa on. Ja nyt alkaa tykitys. Eli kaikki näyttää, kuulostaa hyvin aidolta, äänitehosteet ja muut on täysin kunnossa. Ja suinkaan tässä ei nämä aallot ole identtisiä keskenään. Eli nyt kun pelataan tietokonetta vastaan, niin tässä tulee tämmösiä pieniä yllätyksiä. Ja tää ei oo suinkaan pelkkää ammuttaa tää täysipeli. Eli jos me pelattaisiin kokonaista versiota tästä pelistä, niin tässä on saanut esimerkiksi kilpa-ajoa niillä, tiedättehän niillä hienoilla kiitureilla Endorin kuussa. Tai sit voitais kaataa AT-AT-kävelijöitä Hothissa näillä kapinallisten liitureilla. Eli kaikki klassiset Star Wars-setit on saatu mukaan. Ja tässäkin itse nähdään myöhemmin Imperiumin kävelijöitä tässä esityksessä, kunhan nyt saadaan nämä ensimmäiset alut selvitettyä. Siellä on lähitaisteluhyökkäys, jota voi käyttää
Muistakaa käyttää niitä erikoiskykyyksit välillä. Ja sanotaanko näin, että ei tämä ihan superhelppo ollut ensimmäisellä yrityksellä, vaikka tämä on tämä helpotettu versio. Eli kyllä jos ei ole tarkkana, niin noin viholliset voi piirittää aika nopeasti. Tässä voi myös tulla, kentistä voi löytyä tommosia erikoisherkkuja, jotka antaa erikoisvoimia lisää käyttöön. Ja tässä on myös semmoinen pelitila, että kun normaalisti monipelitaisteluissa yksi pelaaja voi hetkeksi muuttua vaikka Darth Vaderiksi tai Luke Skywalkeriksi ja kaataa massoittain näitä muita pelaajia, niin tässä on myös semmoinen erikseen pelitila saatavilla, jossa voi pelata pelkästään näillä sankareilla. Ja nyt tulee ensimmäinen yllätys täällä, eli joka maaston kevyt kävelijä ATST kulkee nyt johonkin tänne kanjoniseen, tähän se tulee. Ja tähän muistatte, että jopa evokit kykenevät kaatamaan tämän ATST:n, joten teidänkin nyt olisi syytä saada se kaatumaan näillä ionitorpedoilla. No niin, hyvä. Tilanne näyttää suht hyvältä, mutta olen aistivinoni, miten mä kuvaisin tätä, jotain voiman pimeää puolta. Ei, hetkinen. Kaikki rauhallisesti, ei nopeita liikkeitä, kukaan ei nouse seisomaan, ei ole mitään hätää. Olemme selkeästi saaneet suuren kunnian, eli Imperiumin edustaja Lordi Vader ja hänen avustajansa ovat saapuneet lavalle. Ei mitään hätää, voitte silti kannustaa Kapinoliittoa. Kysytään muuten Lordi Vaderilta, onko totta, että tämä niin sanottu voima, josta aina höpistää, niin ei sehän on pelkkää satua, eikö vain? Joku tämmönen typerä leikki uskontelu. Täysin totta. Kiitos. Kaikki hyvin. Muistakaa, Lordi Vader, suuri kunnia, että tulitte tänne kunnioittamaan meitä läsnäolonnalle. Mutta nyt aivan vakavasti, samalla kun Muttunen ja Ville tossa pelaa, niin minä itse esittelen tämän porukan, joka meidän takana. Ei mitään satunnaisjengiä, vaan nyt puhutaan Suomen kovimmista Star Wars-faneista. Eli kysymyksessä on takanani Nordic Legion. Aplodit, kiitos. Eli mikä porukka kyseessä? Ei mitään satunnaisia cosplayjaajia. Tämä on organisoitunutta toimintaa. Eli Nordic Legion on osa suurta kansainvälistä järjestöä, jota kutsutaan nimellä 501. Ja he ovat siis tällaisia harrastajia, jotka ovat tehneet itse kaikki nämä asunsa. Nämä asut ovat niin tarkkoja, että ne todennäköisesti ovat tarkempia kuin nämä elokuvapropit itse asiassa. Mikään yksityiskohta ei ole väärin. Tämä on täysin autenttista. Ja sanotaan suorastaan hämmästyttävää katsoa läheltä. He eivät suinkaan saa tästä mitään rahaa, vaan tekevät tätä Unicefille lasten hyväksi. Ja siitä ilosta, että minkälainen ilme tulee pikkujonnen naamalle, kun pääsee poseeraamaan Vaderin viereen. Eli suuria hyvän tekijöitä. Ja ajattelin sen kunniaksi esitellä jokaisen lavalle saapuneen Imperiumin edustajan. Eli lähdetään tästä. Tässä Imperiumin perusduunari, perusupseeri löytyy muun muassa tähtituhojien komentosilloilta, kuoleman tähdeltä, säätämässä tietokoneita ja tekemässä kaikkea semmoista, mikä päättyy räjähdyksiin, kun kapinallispiitto lopulta iskee paikalle. Tässä on erikoistrooperi, ei mikään tavallinen iskusotilas, vaan snowtrooper. Hothista muistatte Imperiumin vastaiskun ajoilta. Eli kun Imperiumi tarvitsee sotilaita, jolla on erikoisvarusteet, erikoiskoulutus tiukkoihin tilanteisiin, eli esimerkiksi tämmöinen lämpöbatteri tässä rinnassa, joka pitää tunnelman lämpimänä siellä 100 asteen pakkasissa tai paljonko siellä Hothissa kylmimmillään onkaan, niin silloin kutsutaan apuun snowtrooperit. Tässä Imperiumin todellista eliittiä tähtäyksen puolesta, eli kuolemantähden tykin käyttäjä. Jos muistellaan, ketkä ovat osuneet parhaiten Star Warsissa, niin mietitäänpä. Yksi laukaus Alderaaniin ensimmäisessä elokuvassa, siihen tipahti se planeetta. Ja heti kun ammuttiin Jedin paluussa kohti Mon Calamarin risteilijöitä, siihen meni nekin alukset, ei koskaan ammu ohi. Eli tässä on eliitin eliitti. Muistakaa tätä kaveria, pelätkää tätä kaveria. Täällä ystävämme juuri Luke Skywalkerin kotikonnulta, Tusken Raider, eli hiekkakansaa. Tunnetaan ikävistä huudoistaan ja keihään heilutuksesta ja siitä, että Obi-Wan Kenovihan heitä tunnetusti pelottelee tiehensä. Sit todellinen klassikko. Jos
Stormtrooperit olisivat autoja, niin tämä olisi se klassinen malli. Eli kaikista elokuvista tuttu, tässä on juuri se klassinen E-11 pyssy myös käytössä. Legendaarinen osumatarkkuus, ei muuta kuin uploadit sinne Stormtrooperille, kylläkin klassikkoa on kunnioitettava. Hyvä, hyvä. Eikä dissata aina sitä tarkkuutta, niin kuin joillakin on tapana. Sitten mennään todella mielenkiintoiseen kamaan. Eli olette kuullut, että on olemassa virallinen kanoni, joka on elokuvien piirissä, mutta sitten on olemassa myös niin sanottu Extended Universe, eli laajennettu universumi Tähtien sodassa. Sieltä on tullut Sithin musta lordi Darth Nihilus, peläisin KOTOR 2 pelistä, ja itse asiassa hänen voiman hallintansa on niin mahtavaa, hän kykenee imemään elinvoima kaikesta, mikä hänen ympärillään, eli todennäköisesti kaikki ihmiset, jotka hänet näkevät, ovat jo valmiiksi kuolleita. Ei, älkää välittäkö siitä tässä vaiheessa. Sitten todella mielenkiintoinen hahmo, Mara Jade, eli myöskin Extended Universeista, ja harva on ehkä kuullut, jos ei ole aivan kova Star Wars-fani, mutta sanotaan, että nyt tulee yllättäviä tietoja. Mitä Luke Skywalker teki Jedin paluun jälkeen tässä laajennetussa universumissa? No, hän löysi naisen. Eli Mara oli keisarin kätyri, joka palkattiin tappamaan Luke, mutta hän päätyikin tappamaan Luken kloonin ja lopulta päätyi naimisiin tämän kanssa. He saivat myös lapsen, eli Luke löysi todellakin rinnalleen tämmöisen vertaisensa suuren soturin, joka on itse asiassa aika monien tällaisen kovan linjan Star Wars-fanien suosikkihahmo. Sitten tietysti mies, jota ei tarvitse suuremmin esitellä, myös suuri klassikko Sithin lordi Darth Vader tunnettiin joskus Anakinina, mutta nyt mun mielestä se huomattavasti vähempi kuin niin, vaan tietyn trilogian aikoina, eli tää on se klassinen versio. Paljon respektiä, Lordi. Ja sitten, jälleen spesialisti, hyvin ehkä epäarvostettu elokuvissa, epäkiitollinen tehtävä, TIE Fighter hävittäjän pilotti. Ja näillä miehillä on hyvin epäkiitollinen tehtävä lentää tällä aluksella, jossa ei ole juurikaan suojakilpiä, joka räjähtää yhdestä osumasta, kun Millennium Falcon ampuu kohti. Eli pitää olla aika kovaa kanttia, että lähtee avaruuteen sillä lentämään. Se ei ole myöskään helppo duuni, sillä kyllä siis aplodeja myöskin TIE-pilotille. Mitä nämä elokuvat olisi ilman TIE Fighter-hävittäjiä ja sitä kirkuvaa ääntä, mikä niistä tulee? Ja he osaavat lentää monia eri variantteja näistä aluksista, kuten tai Interceptoria, tai Bomberia, tai Defenderia, ihan mitä tahansa heitetään eteen. Muun muassa klassikko videopeli, jos ei ole tuttu, TIE Fighter kertoo heidän näkökulmastaan, mitä Tähtien sota näyttää. Kannattaa tutustua peliklassikkoon. Ja sit Endorin kuusta tuttu tiedustelijatrooperi, saanut tarkampujakoulutuksen, ase on tuttu aiemmista Battlefront-peleistä ja tunnetaan parhaiten siitä, että ajelee speeder-paikeilla ympärinsä ja tiedustelee, missä keisarikunnan viholliset väijyvät. Eli tässä on keisarikunnan koko mahti esitteillä ja he ovat täällä tänään sitä varten, että he ovat halunneet antaa teille tilaisuuden ottaa kuvia esimerkiksi heidän kanssaan, tutustua näihin hienoihin asuihin ja saada hienon muiston täältä, joten iso käsi heille! Kiitos paljon. Ja sillä aikaa itse asiassa, kun mä tässä höpisin, mä en tiedä muistiko kukaan katsoa tänne ruudulle, voiman pimeä puoli vaikutti niin vahvasti, että meidän nämä sankarit tällä laidalla hävisivät. Imperiumi on voittanut Tähtien sodan. Mutta voitte muuttaa tilannetta vielä, ei hätää. Eli tuolla on noita demokoppeja, menkää sinne katsomaan. Sama demo on siellä pelattavissa kaksin pelinä. Voitte tutustua siihen ja katsoa, että josko teillä menisi paremmin. Lisäksi tähän loppuun katsotaan vielä, koska tää oli vain pieni osa tästä Star Wars Battlefront-pelistä, niin katsotaan tähän tuo traileri, mitä kaikkea se pitää sisällään. Kyllä. Ja kun traileri on katsottu, niin heitetään vähän tavaraa yleisön joukkoon.